tänään tehdään pähkinästä kastike. Tää kastike sai alkunsa, kun mun ystävä totesi, että hänen vatsansa ei kestä maitotuotteita, eikä siis myöskään tavallista kermaa, ja hän on ihan älytön pastadikkari, joten pastalle on nyt sitten tässä tehty tämmönen kastike. Ja tätä lähdetään nyt sitten tekemään. Laitetaan näitä liotettuja pähkinöitä tänne blenderikannuun. Ja sitten sinne laitetaan Dijon-sinappia. Toki voi käyttää myös muuta sinappia, ihan mistä itse tykkää. Semmonen reilu ruokalusikallinen sitä sinne. Sitten lurautetaan sinne manteliöljyä, samaten reilu ruokalusikallinen. Oregano, kuivattu käy vallan mainiosti. Tänne voi laittaa myös ihan tuoreita yrttejä, että mitä itse ikinä sitten haluaa sinne laittaakaan. Ja meni sinne semmonen ruokalusikallinen. Sitten laitetaan kapriksia. Ja niitä laitetaan 2 teelusikallista. Ja sitten aika tämmönen pieni kynsi valkosipulia. Ja valkosipulista lähtee kuori hirmu helposti irti, kun sen pamauttaa tuolla veitsellä ensin litteeksi. Ja sitten se niinku ikään kuin irtoaa siitä itsestään. Sitten sinne laitetaan vähän mustapippuria, rouhitaan joukkoon. Tänne voi siis laittaa myös kokonaisia. Riippuu tietysti blenderin tehoista, että jos laittaa kokonaisia, niin sitten blenderi saa olla aika tehokas. Mutta rouhe käy vallan mainiosti. Ja sitten laitetaan sinne myös suolaa. Noin. Ja sitten tää kaikki peitetään vedellä. Ja veden määrää voi sitten lisätä, että riippuu ihan siitä, että miten paksun tai ohuen kastikkeen haluaa tehdä, ja sehän sitten määräytyy tietysti sen käyttötarkoituksen mukaan. Ja kone käyntiin. Sinappia. Eli nyt meillä on kermainen pähkinäkastike. Ja niin kuin näet, niin tämä koostumus on hyvin tämmönen kermainen.